teininä ruveta leikkimään pusakalla. Jos oot mukana, taputa tähän rytmiin. Ja vain sun korvas on hukassa. B-boille, tanssijoille, sinne nuvaa vaaseoille. Ahat siis niin ei nousis, niin me kattele tu... Kumpikaan meistä ei... Stay shit, squirrels. Yeah.
mun pieni poika, elastit se kuulin. Tässä teille Suomen nuorita, piiku, piiku, piikartu, äiti, se on sanomani. Olla maan, tahdon olla kunnon is universum, pettyminen on kuin hysen kylmä lumis universum. Quick!